Moi kaikki! Tällä kanavalla näytän erilaisia kampaustutoriaaleja. Ennen kuin aloitetaan, olisi tosi kiva, jos kävisit tilaa mun kanavan ja tykkäät tästä videosta. Kiitos! Tervetuloa ja toivottavasti tykkäät siitä, mitä näet. Tällä videolla näytän, kuinka saat letitettyä itsellesi neliosaisen letin. Käytän letin keskellä herminauhaa, mutta yhtä hyvin siinä voisi olla hiussosio, tavallinen nauha tai vaikkapa pikkuletti. Ennen letittämisen aloittamista piilotan helminauhan pään pienen hiusosion alle. Helminauhan päähän on sidottu pieni kumilenkki, jolla se on helppo kiinnittää mihin paikkaan haluaa. Tämän jälkeen ota hiusosio, mukaan lukien helminauha. Ensin erottele helminauha hiuksista ja sen jälkeen jaa hiusosio kolmeen yhtä suureen osaan. Neliosaista lettiä aletaan letittämään aina siltä puolta, jossa on kaksi hiusosiota. Aloita siis tuomalla oikeanpuolimmainen osio yli seuraavasta ja helminauhan ali. Tuo sitten vasemmanpuoleinen osio seuraavan ali ja helminauhan yli. Taas oikealta puolelta seuraavan yli, lisää hiuksia ja tuo hiusosio helminauhan ali. Vie vasen hiusosio seuraavan ali, lisää hiuksia ja tuo sama osio helminauhan yli. Tuo oikea osio seuraavan yli, lisää taas hiuksia ja sitten vie oikealta tuleva osio helminauhan ali. Vasen ali, lisää hiuksia ja sitten yli. Oikea yli, lisää hiuksia ja sitten ali. Jos tahdot jättää hiuksia ulos letistä, se kannattaa tehdä näillä paikkeilla. Sen jälkeen jatka letittämistä samalla tavalla kuin tähänkin asti. Toistat siis koko ajan sarjaa, jossa toiselta puolelta tuot hiusosion yli ja ali, ja toiselta puolelta taas ali ja yli. Letin toisesta puolesta tulee siis ranskalainen letti ja toisesta hollantilainen letti. Keskimmäinen hiusosio puolestaan pysyy koko ajan letin keskellä, joten letin keskellä voi käyttää myös koristeellisimpia nauhoja, helmiä tai vaikkapa pikkulettiä. Letitettyäsi jonkin matkaa, levitä lettiä, jos haluat tehdä näin. Letin levittäminen jälkikäteen, kun se on kokonaan valmis, on paljon haastavampaa kuin letityksen aikana tehtävä levitys. Tässä vielä lähikuvaa, miten letti muodostuu. Tuo oikea osio yli ja ali. Vasen osio ali ja yli. Oikea yli ja ali. Vasen ali ja yli. Sido letti lopuksi kiinni kuminauhalla. Ja täältä valmis letti näyttää. Kiitos, että katsoit tämän videon. Letityksen iloa!